Mitä tapahtui täällä ja mä tunsin täällä, että tämä viritysselvästi. Eli sinne tuli se luoda. Mutta jos sä viet sen, jätät lukituksen, niin viet kädet tällä tavalla. Eli se viritys ei tullutkaan tästä aivosta. Nyt se taas lukituksen. Ollenkaan. Katsotaan lähtöön. Näette sitä. Kuinka paljon siellä tapahtuu viritystä. Mutta jos mä teen näin, ei se ole mitään, tai mä teen näin, ei se ole mitään viritystä. Lukitus. Se mitä tapahtuu, kun sen Kimura sanoi aina, että meidän pitää saada kaari. Ja vuosien varrella, kun on katsonut, niin ihmiset tekee kaarin sillä lailla, että ne liioittelee, koska ne ei tiedä, että miten se kaari muodostuu. Eli meidän pitää saada myös tämä mukaan. Ja nyt jos katsotaan, mitä tapahtuu, kun lukitsen ja nyt jos viritän selkälihaksen. Nyt mulla on paino liian paljon tuolla. Ja jos me puhutaan kolmannesta jalasta, niin se pitäisi olla tuolla. Jos mä teen sen näin, niin se ei ole oikein, vaan jos mä työnnän tuolta, mä tuon nyt juuret kasvojen ilmoisen karvaan. Ja nyt mulla on hirveä paino. Hyvä. Ja kun sanon, että periaate on, että olkapää pitää olla lukittu. Hyvä. Jos se ei ole lukittu, niin nyt katsotaan, mä lyön kiavutsu. Vaikka mä kuinka korjaan, niin tää olkapää on pielessä. Me katsotaan vasenta vaihdetta, miten se nyt olkapää on lukittu. Nyt mulla on vasen. Nyt se on ladattu. Onko se näin ladattu? Ei voi olla, vaan se pitää lukita. Nyt jos katsotaan, mä tulen vasemmasta vaihteesta oikeeseen. Se on edelleen lukittu. Mikään ei muuttu. Sen takia, jos mä lyön kiavutsukin, niin se on. Nyt mä oon vasemmassa vaihteessa. Eikö? Ja jos katsotaan, että missä lantio on, niin lantio on mennyt. Jos mä katson vasenta vaihdetta, niin mikään ei saisi muuttua, koska kiavutsukin lopetus on vasen vaihde. Tuolla, niin tää pitää olla lukittu. Jos mä oon näin ja lyön kiavutsukin, tää ei ole lukittu. Ja nyt jos mä korjaan tän, niin luonnostaan, nyt mulla on yhteys tuolla. Jos mulla on lukittu olkapää, mä pystyn lyömään kiavutsukin jälkeen etukäden ja mä tunnen takajalan, jos lantti on oikeassa asennossa. Mutta kaikki on pielessä. Mikään ei toimi, jos mulla vääntää. Mä oon vuoden sanonut, että tää on tärkeä. Valmentajat on se ensimmäinen, joka pitää ymmärtää se. Ja silloin on tulossa, onko se ymmärtää. Hyvä, katsotaan. Lukitus. Kiavutsukin, vanketsukin. Lappi. Lukitus. Lukitus. Paljon mun lantio liikkuu. Totta kai se pitää olla se lähetys tuolta tänne. Mutta jos mä rupean liikuttaa lantiota, niin on pielessä. Sitten mä joudun korjaan ennen kuin mä pystyn lyömään seuraavalla lyödä. Jos katsotaan. Eli. Ja nyt. Takajalkoiveksi pelistä, mitä mä joudun tekemään? Nyt mä pystyn lyömään. Mutta jos mä saan sen valmiiksi, niin eri asia. Tämän takia. Niin sama periaate. Miten sun vasen vaihde? Jos tää olisi oikein, me noudatetaan periaatetta, niin silloin mun vasen vaihde olisi näin. Sutotorjunta pitäisi olla näin. Ei näin. Mennään parettaan, niin sitten täytyy tuntea, että te pudotatte painon, että se lisääntyy, se imutuu. Ja sitten myöhemmin niin meidän täytyy, että kun paino putoaa, niin saman tien käytetään se ponnistus. Nyt jos mä vertaan, niin tämä on se hetki, mikä me saadaan liikkumatta. Nyt. Samalla tavalla. Liikutaan minne tahansa, niin meillä on aina se. Nyt me päästään liikkeelle. Painopudotus taakse. Painopudotus sitten. Eli pudota paino. Ja tunne
ensin virität sen, että on jotain pudotettavaa ja sitten suoraan, että on pielessä. No, osa. Ja sitten pudotat, että tunnet lisää. Älä liikkuisi. Ja tämä on se, millä tavalla maikeri lähtee. Aikaisemmin vuosia, kun minun pitää saada painoa enemmän, niin tehtiin lantiota taakse ja sitten lähti maikeri. Nyt meillä on se tunne, kun mulla on lukittu tuolla siirretty vaan, niin toi on se, millä maikeri on menossa. Ja pudota muutaman kerran. Se jää vähän suoraan. Ja jos katsot, kun pudota suoraan alas, ei tarvitse tehdä mitään. Aina nolla enemmän. Mä oon jo ja silloin se kiihtyy loppua kohti, koska mulla on se, tulee yllättävästi se loppu. Ja itse asiassa, jos me saadaan tuo ajoitus ja tämä viritys, niin impakti on helppo ajoittaa. Se on älyttömän helppo, koska se on luonnollinen. Mutta jos mä teen pikkasenkin väärin, niin mun on hyvin vaikea ajoittaa, että milloin kroppavauhti on jo pysähtynyt ja kaikki. Jos mä saan käyttää oikein, ja nyt se on aina oikeassa hetkessä kiinni pysyä lukitus. Kerran vielä, ei. Näin, vaan silloin kun paino putoaa malliin. Viritys, se on kun paino putoaa malliin. Mä käytän i-jännitys. Pois. Hyvä. Eli jos katsotaan. Viritys ja paino putoaa. Viritys ja paino. Viritys. Ainoa mahdollinen, että se on imusta imuun välinen jännitys. Ja mitä tapahtuu, niin paino putoaa. Mutta se, että jos mä käytän sitä painonpudotusta, painovoimaa alas, niin siinä käy. Mä siirrän painon tänne. Mutta jos mä käytän painovoimaa hyödyksi, niin tapahtuu se, että mä oon edelleen virityksessä ja mä en ole siirtänyt. Näettekö ero, jos mä teen näin ja nyt lähden? Mä oon väärässä asennossa ja nyt mä joudun tekemään näin. Ja siinä vaiheessa, kun mä teen negatiivisen virityksen, tulee lyödä. Jos me saadaan siirrettyä huomaamattomasti paino, niin mä en tiennyt mikä lyönti toi oli. Ippon Datsutsukihan on se ensimmäinen, mikä pitäisi tulla. Se on nopeampi. Tuo oli ehkä 3/4 oitsu. Mutta kumminkin se voima tulee sieltä ja siitä, että me käytetään painovoimaa hyödyksi, että me pystytään siirtyä eteenpäin. Voitte koittaa ja olkaa varovaisia, koska silloin kun se on auki, niin se on aika yllättävää. Mä sanoin Nikolle, että hyvä, että teet, mutta yrität tehdä näin. Ja sitten kun sä säikäydät omaa tekniikkaa peilistä, niin sitten se on aika näin. Joka tapauksessa. Eli sama viritys tuolla. Ja nyt annatte sen juurien heittää. Suuri ongelma on se, että me yritetään tehdä yläkropalla erilaisia, me oltaisiin nopeammin perillä. Mutta se kaikki tapahtuu tuolta, täältä, tuolta. Ja sitten totta kai oikein viritys. Hyvä. Jos se olisi Ippon Datsutsuki tai Oitsuki, niin meidän pitäisi, me todettiin aluksi periaate, vasenvaihde, vastavoima pitää olla täällä. Niko muistaa tuon leirin Savitaapalle urheiluhallissa tehtiin Oitsuki. Silloin mainitsin ekan kerran tämän vastapuolen voiman. Eli nyt kun me tehdään tuolta, me ollaan viritetty kaikki, niin me ei saada menettää sitä vastavoimaa. Eli kun mä lähden, niin tuolla on edelleen se. Ja nyt kun mulla on viritys, niin nyt se hyötyy auki, mikä tahansa se onkaan. Niin sen pitää olla, mutta jos mä menetän periaatteen vastavoimasta ja tulevasta vasemmasta vaihteesta, tuolla ja nyt. Mä en saa menettää. Jos katsotaan Maigerin Oitsukia, niin suuri virhe on totta kai, että mennään täällä ei ole vastavoimaa. Eli jos mä potkaisen Maigerin, niin mulle tärkeintä, kun mä saan jalan ilmaan, niin on se, että mä oon valmiina.
on niin sanotussa etupäinvaihteessa, vasemmassa vaihteessa. Eli meidän pitäisi keskittyä tänne. Oitsuki ja Maigerin on samanlaisia. Niissä ei ole mitään eroa. Aina vaan, että jalka tekee tai käsi tekee. Sama periaate. Vastavoima pitää olla valmis. Ja vastavoimahan on valmiina, mutta me ei saada menettää. Sen takia sen Kimura opetti meille muutamia vuosia, että älkää palauttaa kättä. Se on pirumeen. Se vie olkapäällä taakse. Ja sitten kun me opitaan, sitten me voidaan palauttaa. Kerran vielä. Painovoima alas. Viritys. Vapautetaan voimaa ja tehdään muuta. Vasemmasta vaihteesta kun itse vasen vaihte itse. Koska se, että jos mä lukitaan sen ja yrittää piilottaa, niin mulla on se tunne. Ja silloin kun mä ottelen, niin se voi lähteä mistä tahansa, kun se on kukku ajan lakauksessa. Käsi vaikka se on edessä. Niin se opettaa meille oikeasta vaihteesta enemmän kuin aina vasemman vaihteen viritysteeseen. Se käsi ei tarvitse olla niin kuin Niko sanoi, että hänellä tuntuu enemmän, että se on rento. Mistä tahansa meidän kädet on, niin se hakee sen virityksen, olkapään lukituksen ja laulun. Mennään parettaan koko ajan. Katsotaan ensin. Master Niko. Jäällä jää siitä. Just. Älä liiku, opalta. Sä piilotat sen. Hyvä. Ja nyt niin nopeasti kuin mahdollista. Ei oikeasta vaihteesta lyöt, mutta se on viritys, mutta niin nopeasti. No just. Os. Näin. Eli haette voimaa kierrosta, niin te olette menettänyt tämän olkapään lukituksen. Ja nyt kun käsi haluaa tulla, niin sille ei ole, se voi tulla vaikka kuinka paljon. Totta kai Master Niko osaa viedä sen sitten tuonne oikeeseen, niin kuin puhuttiin. Mutta se mitä te teette, niin sitten kun te lähdette kääntämään, niin te viette ja teille ei ole lukitusta. Eli tuo käsi edelleen joutuu tekemään. Tai muuten siitä tulee työtä. Kyse, mistä on, kun katsotaan, että me noudatetaan meidän perintäalaa. Me täytyy saada tämä selkälihas vetästä. Mitä itse asiassa tapahtuu, kun me viritetään toi selkälihas, me saadaan eriteltyä, jos tuon kättä taakse. Tämä välinen ero. Tämä on se, mikä virittää. Kun me tehdään tuolla toi, niin täällä tapahtuu toi. Nyt siellä on se jännitys, mikä tapahtuu täällä ylöspäin. Tuolla. Tämä on se, mikä saa aikaan, mutta tämä käsi ei voi tulla, kun se on lukittu. Jos te katsotte, mä vähän liikkuu. Tuolla tapahtuu se eri. Eli paino on enempi taas tuolla. Se ei tule enemmän. Jos mä vien, missä erittyy? Nyt mä joudun tekemään uudestaan, että mä saan erittelyn tuolta tänne. Siitä on kyse. Mutta se periaate, tätä, jos ei me tehdä, niin me ei ikinä saada tonne erittäin. Katsotaan, että tässä oli puussakin jo, se on ihan oikein, sit rankasta. Ja koko ajan viritetään sitä joka kerta, kun me väistetään pois, niin viritys ja lukitus. Ja kun myöhemmin me tehdään 2 paria ja sitten me kokeillaan samaan. Kun me mennään lukitus ja saman tien laukeen javutsuki tai etukäsi, sillä ei ole mitään väliä. Katsotaan, kuinka hyvin ne on. Lähdetään tästä kerran. Toisaalta ja viritys. Vastapuoli. Ja sitten Eli jos sä kokeilet tehdä nopeasti pois alta ja saman tien vetäytyy, saman tien ponnistat, etkö tee niin koko liikettä, vaan rytmillä tehostuu. Osalta just vetäytyy vähän enemmän nopeammin. Just noin, nopeammin. Nopeammin jalat. Ja nyt. Hermotus oli kunnossa. Aina jos me halutaan tehdä vaikutus, niin ei me olla supermiehiä ilman, että me tehdään jotakin erikoisia harjoituksia.
Jos me on tää lukittu, pystytään saman tien tekemään vastaisuus. Tuo. Vastaisku vasta vähän myöhemmin. Ensin minä pystyisin torjumaan. Mutta jos mä oon suorassa, niin mä pystyn torjumaan. Minun on pakko saada ympyrämäisyys. Jos me katsotaan sotoukea, yleensä tulee, niin sotouke on tuolla. Sitten heittää. Ja sitten riippuu siitä, että aiotko mä lyödä saman tien. Ja silloin mun lantio kääntyy suoraan, tai aiotko mä lukita asennon. Nyt me katsotaan, mikä sut on. Se on sama, että nyt mä teen vastaisku, tai nyt mä teen vastaisku. Os. Kerran vielä. Ja nyt saman tien. Toimii. Mutta se, että meidän täytyy muistaa, silloin kun se suto on, niin se ei ole käsi, mikä tulee, vaan meidän täytyy saada täältä vastavoima. Silloin me saadaan viritettyä toi. Jos käsi tulee pikkasen eteenpäin, niin se on jo sama kuin tuolla ja sitten mutta ilman tätä se ei onnistu. Se on vaan pelkkä käsi. Sitten selitys toisenlaiselle sutolle on se, että me varmistutaan siitä, että me keritään torjumaan. Sanotaan, että aika luonnollisesti, jos me ollaan tällaisessa otteluasennossa, tulee nopea lyönti, niin mä reagoin näin eikä. Tämä on ensimmäinen liike, mikä me kertuu tekemään, ja sen jälkeen mä teen torjumaan. Eli on niin sanottu tuplasuto. Ensin varmistutaan ehkä etäisyydeltä ja sitten torjutaan. Toinen vaihtoehto on se, että mä torjun ensimmäisen ja sitten tuleekin toinen. Eri versioita sutosta. Oikein lyönti pitäisi mennä. Jos vastustaja on kama-asennossa, niin se pitäisi tuntua tuolla takajalassa. Mutta se ei ole käsi, mikä tekee sen liikkeen, vaan se on se, mitä ollaan harjoiteltu. Se on kuolleen kropan paino, mikä pitää saada lopuksi. Eli painovoima vie alas. Eli ajatellaan niin, että mä osun jäähän. Silloin kun mä osun jäähän, kun mä menen läpi siitä jäästä, niin silloin mä jos te katsotte, painovoima menee ei ihan aikaisin. Silloin kun mä osun jäähän, silloin mä pudotan sen. Kuolleen kropan paino on, te tiedätte, jos te olette nostanut halvaantunutta ihmistä. Mä hoidin mun isääni 20 vuotta tätä myöten halvaantunut. Niin mä tiedän, että se painaa paljon enemmän kuin isän 80 kiloa. Se on 160 kiloa vähintään, kun sitä yrittää nostaa. Mut siinäkin mun äiti on 1,36 m pitkä, hyvin hoikka. Me kaksisteen nostettiin aina sängystä rullatuolista autoja ja niin edelleen. Tekniikalla. Vähän asiasta. Mutta kumminkin kuolleen kropan paino, se on se mikä meidän pitää, eli se käytetään sitä painovoimaa hyödyksi oikeaan aikaan. Liian.